Morjens, morjens vaan kaikille katsojille. Tänään ollaan taas saavuttu Niagaraan, kuten kuvasta näkyy, ja me olemme saapuneet Seniorikinoon. Kyllä, tänään täällä esitetään tämmönen Quentin Tarantinon elokuva Once Upon Time 3. in Hollywood. Mulla on tässä seurana muutama tyyppi. Siinä on kaikkien rakastama Mad Mads. Sitten siellä on Maria. Ja sitten siellä Annukka. No niin, moro. Moi. Me ollaan siis menossa katsomaan tätä elokuvaa. Tulkaa vähän lähemmäs. Menossa porukalla katsomaan tätä elokuvaa. Ja mähän on tän nähnyt tietysti. Kävin katsomassa sen tuolla Helsingissä isolla kirkolla tuolla IMAX-salissa. Ja pidin sitä niin paljon, että olin sitten tullut uudestaankin katsomaan. Mutta entäs Matti, sinä et ole nähnyt? En ole nähnyt. Mulla ei ole tapanakaan ikinä katsella trailereita eikä mitään. Siis sen mä tiedän, että Tarantino on luvassa ja sitten vähän tuon aihepiiriin ja aikakautta ja muuta. Mutta olen koittanut pitää itteni kovin piilossa ja pimennossa. Joo, kuten aina. Kyllä. Mitä sä yleensä tykkäät Tarantino filmistä? No, alkupäin elokuvista tykkään enemmän, mutta kyllä mä sitä länkkäristäkin tykkäsin, mikä oli se aika ollut. Kumpi niistä? No, onko niitä nyt enemmänkin? No, Django vai Hateful Eight? Ei siis, Djangohan oli ihan paska. No niin. Mutta Hateful Eight oli ihan... No, kyllä se huomaa, että tämä mies ei tiedä mitään filmistä. No niin, Maria, moikka! Moi! Ootko sä nähnyt tämän leffan ja mitä sä tykkäät Tarantino filmistä? Tätä leffaa en ole ennen nähnyt. Mielenkiintoista tuli katsoa ja mä tykkään Tarantinon elokuvista vaan. Mielestäni ei kaikki nähnyt. Mikä sun suosikki olisi, jos heitäisi jotain? No, Pulp Fiction oli hyvä. No niin, se on oikeastaan kaikki mitä vastaa on Pulp Fiction, mutta se ei sen väärin ole, koska sehän on mahtava. Joo. Entäs Annukka, mitäs sä? No, mä oon nähnyt tän jo, mutta mä halusin tän seniorikokemuksen. Seniorikino elämys. Se on kyllä mahtava. Siis mä tykkäsin tästä kovasti. Joo. Kyllä. Mä en sano mitään enempää, että spoilaa vaikossa. Joo, sitten joo. Varmaan myöhemmin videossa tulee vähän spoilereita, mutta hei, vielä sun Annukka Tarantino suosikki. Menikö tää sillain niinku suosikiksi vai? No siis tätä voisi mun mielestä vähän verrata Inglourious Basterdsiin. Ehkä jotenkin vähän siitä idealta, mutta kyllähän munkin lempari Pulp Fiction. Niin, joo. Ja sittenhän meillä on vielä Tomi siellä. Haluatko sä tulla videoon? Mä voin leikata tän poiskin, mutta niin kuin, jos sä haluat tulla, niin moi! Morjens! Moro! Niin ollaan menossa kattoon tosiaan Inglourious Bastardsia ja niin sä varmaan tiedät... Ai, sä menet Inglourious Bastardsia menossa kattoon? Joo, siis sitä katsottiin 10 vuotta sitten tai jotain. Mutta niin kuin nyt tää Hollywood, niin sä et oo nähnyt tätä. En oo. Mutta oot kuitenkin tietoinen, että on tämmönen ohjaaja, joka nimi on Quentin Tarantino. Kyllä, tiedän. Ja olet nähnyt hänen filmejä. Kyllä mä muutama olen nähnyt. Mikä sun mielestä on parhaita? Kyllä se menee varmaan tuonne Pulp Fictioniin. Ja... No niin, sitähän on yleisen suosikki. Kyllä, kyllä. No niin, joo. Ei se, juu, kyllä. Se on loistava. Reservoir Dogs, se on mun mielestä parempi. Aha, sieltä Mats muutti heti mielipidettä. En ole sanonut mitään parasta filmiä, et sä kysynyt multa. No en tainnut kysyä. Mutta mitä odotuksia sulla on tästä Hollywoodista? En tiedä, ihan mielenkiinnolla. Aika hyviä arvosteluita saanut, ainakin etukäteen, mutta saa nähdä. Mennään katsomaan. No niin, nyt tultiin elokuvista pihalle ja heitetään vähän ajatuksia. No niin, mitäs Matti olet mieltä? Tulkaa vähän lähemmäs. No siis, kyllä mä tykkäsin kovastikin. No niin, kyllä. Se oli kiintoisaa ja todella hyvää näyttelyä, mitä on ilo katsella niin kaikilta näyttelijöiltä. Ja niin kyllä. Oli jännä siinä, että kun tarinaa vietiin pikkuhiljaa eteenpäin, vaikkei siinä sinänsä mitään tarinaa oikein ollut. Tämä oli vain niin kerto näistä tyypeistä ja sit, niin kuin katsoja jännitti ainakin mä, että mitä tässä niin tapahtuu? Tapahtuuko tässä? Mikä se pointti? Tämä kaikki niin kulminoi? Joo, siis mäkin tuossa mietin tätä, tai no mä olin nähnyt sen aikaisemmin, mutta mietin sillä, että okei, mistä tämä kertoo? Ei tämä varsinaisesti kerro mistään, niin kuin, siis tietystä asiasta, että niin kuin, se on periaatteessa katkelmia niin kuin, tästä fantasiamaasta Hollywoodista. Siis oikeasti toi kuvaa paikkaa, mitä ei ole ikinä ollut olemassakaan, että se on hyvin tällainen romantisoitu ja niin kuin, tällainen niin kuin dramatisoitu paikka, ja siis siinä on yhdistetty oikeita tapahtumia, oikeita henkilöitä, ja sitten on yhdistetty myös semmoisia fantasiatapahtumia ja fantasiahenkilöitä, mitä ei ole siis oikeasti ollut olemassakaan. Mutta joo, mitäs Maria sitten? Mitäs? Joo, tyylikäs. Niin. Rouhee, Estelle Tarantino-mainen, ja kyllä. Alusta loppuun viihdyttävä. Joo. Se on oikeasti mielenkiintoinen, mä en tykkään tästä sen taiteellisesta. Ja siis mä en hetkeäkään, kun
kun mä kattelin tuota, mä en hetkeäkään epäilty, etteikö tuolla olisi kuvattu vuonna 1969. Joo. Siis niin kuin, tosi hyvin niin kuin, tehty se miljöö siis siinä, että ihan niin kuin se olisi kuvattu 60-luvulla. Siis kaikki nämä niin kuin, ja värit, niin kuin, se näyttää väriltään joo, siltä, että niin kuin, se olisi sellainen vanhanaikainen ja sitten tosiaan niin kuin, nämä autot, nämä vaatteet, ihan kaikki. Niin kuin, että, ja mun ymmärtääkseni ne on kaikki tehty oikeasti, paitsi että ehkä jotain niin kuin tietokoneella poistettu jotain sellaisia landmarkia, mitä silloin ei ollut, niin poistettu taustalta, mutta niin kuin, vittu ne on nähnyt paljon vaivaa siinä. Se on mielenkiintoista hahmoa nää Fredia. Joo. Joo, ja näähän on siis fiktionaalisia hahmoja, siis näitä ei kumpaakin ollut olemassa, mutta taas Roman Polanski ja tää Sharon Tate on ollut olemassa. Joo. Kyllä, ja tietysti Charles Manson. Aika vähän siinä nähdään kyllä, mutta eihän tää kerro niin kuin periaatteessa Manson. Ei, se on vain sivuha. Mitäs Annukka, mitäs mielipiteitä? Mä itse tykkäsin tokalla kerralla vielä enemmän. Niin mäkin. Niin. Mä luulisin, että se johtui nimenomaan siitä, kun tiesi, että se on hahmovetoinen eikä juonivetoinen. Niin, ettei ole ottanut niinku sitä tarinaa niin, sen enempää. Joo, ja sitten tuossa niinku, mäkin huomasin siis paljon sellaisia yksityiskohtia, mitä mä en huomannut ekaa kerran kattelassa. Että niinku, siis kyllä se ehdottomasti kannattaa katsoa uudestaan. Ja, eikä tosiaan niinku tultunut mitenkään tylsältä. Ei, siis joo. Eikä liian pitkältä. Sehän on sika pitkä leffa. Kyllä, tosiaan, että mitä melkein, no vähän vajaa 40. Niin, vähän vajaa 3 tuntia, niin että vois, siis mä tosiaan siis mä voin ymmärtää, jos joku sanoo, että okei, vähän pitkäveteinen, ei siinä tapahdu mitään, mutta niin kuin, kun sen ajattelee silleen, että se on niin kuin tämmönen nimenomaan hahmovetoinen fiilistelyfilmi, niin että ehkä sitä voi nauttia enemmän sitten ja sitäkin mä oon miettinyt, että niin kuin, tosiaan, että jos on semmoinen henkilö, joka on vanhin filmitietä on Star Wars ja se ei tiedä mitään näistä 60-luvun filmeistä eikä niin kuin mitään niistä tapahtumista, niin mitähän se voi niin kuin ymmärtää? Miten se pystyy, mitä tässä niin kuin tapahtuu? Mutta se voi ihan hyvin voi sijoittua niin kuin kaukaiseen galaksiin kauan aikaa sitten niin kuin ihan yhtä lailla. Mä en kuitenkaan, että tässä olisi mitään niin kuin ylimääräistä, että musta tohon sopii tohon tyyliin toi vähän hitaasta eteenpäin. Niin siis se just, että kuinka virkistävää nähdä tollaan filmi, mikä niin kuin, teekö, sille mikään kiire mihinkään. Siis se ottaa aikansa ja niin kuin kehittelee tapahtumia. Tarantino on muuten aina ollut taitava niin kuin rakentaa jännitystä ja katsotte ehkä kohtauksia, missä ei välttämättä ole mitään jännittävää, mutta joo. Esimerkiksi siinä oli se kohtaus, kun ne menee sinne vanhalle filmiränsille. Niin kuin katsoja tietysti olettaa, että se on tapettu varmaan. Niin, kohta alkaa. Hei, mitä vittua, mä olin nukkumassa. No siis kun me katsotaan FBI illalla. Mä en jaksa valvoa sitä. Sitten se kuitenkin odottaa sit sen pihalla. Niin. No kyllähän siellä tulee pieni mylly sitten. Tulee kyllä siinä ja näin poispäin. Mutta tuossa aina on tämä mietin, että kyllä tuossa, niin kuin, jos ei tiedä Polanskin ja Sarateinin niin tätä taustatarinaa, niin sitten ehkä menettää jotain, koska kyllä se niin kuin rakentaa niin, kuitenkin sitä jännitettä koko elokuvaa. Tuossa on idea, että toi on niin vaihtoehtoinen todellisuus, vähän niin kuin Inglourious Basterds, kun ne ampuu Hitlerin, mutta niin kuin tässä taas periaatteessa tämä kyllä se meni räyhään niille, se muuttaa historiaa tavallaan niin kuin siinä vaiheessa, ne hipit ei hyökkääkään sinne Polanskien taloon, vaan niin kuin tulee väärään osoitteeseen. Ihan hauska, niin keksi. Todella väärään osoitteeseen. Ja pari vihaista juoppomiestä. Joo, ja sitten tuli. Älä mene sinne, kiersi kaukana. Joo, siis. No entäs Tomi, oliko hyvä? Kyllä mä tykkäsin joo. Niin kuin Matti sanoi, niin loistavaa näyttelijä. Musiikit jäi päälle. Joo. Loistava liian. Ui. No, jos pitäisi arvosana antaa, niin mikä antaisit? Ykköstä kyllä. Niin, vaikka? No varmaan 9 antaa. Joo. Olisi vähän ehkä mun makuun enemmän actionia, mutta okay. Niin kuin, ei ollut yhtään okay. Asioita. No niin, entäs Annukka? Kyllä mäkin kiitän, että mä antaisin. Joo, sitä actionia, vaikka sitä odotti koko sen leffana, niin kyllä se sitten kun sitä tuli. Kyllä sitä irvisteli itsekin siinä. Kaikille joka päivä. Joo, mä sanon 10. Sä sanot 10. Tykkäät tosi paljon. Okei, no match. No siis tällä hetkellä just niin kyllä se on niinku... Eikä harmittais sano alle 10, mutta niinku... 9 ja 10 väliin ehkä johonkin se menee, että...
pitää vähän sulatella vielä, mutta... Joo, siis mä tosiaan näin se jo aikaisemmin ja mä annoin silloin 9 ja sitten oli vähän sellainen, no, kun odotti vähän erilaista, tiedätkö, että niinku, ei tiennyt sitä, kun en mäkään ole katsonut mitään spoilerit. Trailerin katsoin, että okei, joo, vittu, tämän mä menen kyllä katsoa, ihan varmasti tulee vitu hyvä. Ja niin se oli vitu hyvä, mutta niinku, nyt kun mä tiesin mitä odottaa ja katsoin uudestaan, niin minäpä nostan arvosana sit täyteen 10 sitten, että niinku, se on hieno. Ja se on hieno loppu, tai niinku, mä, siis se on niin, siis kun... Ehkä niin kuin ton verran eri mieltä siis siinä, niin kuin, siinä, että olisi odottanut enemmän toimintaa, mutta kun sitä oli vaan lopussa se yksi kohtaus, niin se tuntuu sitäkin maukkaamaan. Niin, palkitsevaa, kyllä. Sain sen mantikasi. Vittu, että niin kuin mä en ikinä muista, että hakattiin noin pahasti nainen niin kuin pääosa esittäjän toimesta. Kyllä, että siellä jos kotikatsomassa vähänkin epäilyttää, että niin kuin, mitähän toi just sanoi toi Ville, että hakattiin nainen niin pahasti. Jos epäilyttää, niin ei välttämättä ehkä tällä mennä. Ei oikein voida kuin true romance vielä. Niin. Niin, joo, niin. Mutta toisaalta taas niin kun, toi oli niin... Ei ansainnut sitä. Ei osaa tehdä tyyliä. Toisaalta taas... Se pystyy tekemään näitäkin. Tarantinohan on syytetty naisvihasta jotain tämmöstä nykyaikaista veto clickbait vastaan, mutta niin toisaalta se on niin, toi oli niin överiksi vedetty. Niin, ei se ollut mitenkään realistinen kohtaus. Niin, niin. Siis se oli, kun se oli niin överi, niin ainakin mun mielestä se oli hauska. Niin, se on se oikea tarina, miten se olisi niin. Niin. Joo, ja jos joku tulee tuosta mieleen, että Tarantino vihaa, niin ei naisia vaan hippeä. Niin, ei. Se tarina. Joo, joo. Se ei kyllä tiedä, siinä rupeasi fucking hippies. Itse asiassa mä kiinnitin siihen huomioon vielä enemmän tällä toisella kerralla. Mä veikkaan, että siis tää joku Tarantinen, tai ehkä voisi olla kuin statementti niin kuin kahden eri aikakauden kohtaamisesta. Kun näähän on vanhoja jermoja, ne on niitä länkkärimiehiä. Niin. Näin se pitää tehdä niin kuin tällainen vanhaan tyylipistä. Tää hipit on taas tätä uutta. Uutta niin kuin aikakautta sitten tässä, että niin se on varmaan ehkä jotain semmoista, mä ehkä kokisin mieluummin näin. Moi! Joo, mä oltiin katsomassa justiin toi Tarantino-filmi. Haluatko sä sanoa jotain siitä? Oliko sä katsomassa sitä? En ollut, kun mä tulen just töistä. Okei, okay, no moikka vaan. Moi. Onko sä nähnyt sen? En oo. Mitä mennä katsomaan? Me ihmeessä, se on hyvä. Täältä tuli 10 ja 9 ja 10 sateli kyllä, että niin kannattaa. Siinäs kuulitte, eiköhän pistetä filmi poikki ja menkää tosiaan katsomaan Tarantinoa ja muistakaa, että älkää juoko 8 viskisaueria ennen työpäivää edeltävänä aikana. Joo, se voi olla. Yeah.